ja takaisin kotimaahan. 33-vuotiaasta valtionhallinnon virkamiestä epäillään eilisestä hengenvaarallisesta kaahailusta Helsingin ydinkeskustassa. Mies ajoi Pohjois-Esplanadilla vappua juhlivan väkijoukon keskellä ja törmäsi useisiin autoihin. Kolme ihmistä loukkaantui. Miestä epäillään muun muassa törkeästä rattijuopumuksesta. Eilisessä Helsingin ydinkeskustan kaahauksessa ja kolaroinnissa oli ainekset todella suureen tuhoon. Sosiaalisen median videoista näkyy, kuinka yksittäisellä suojatielläkin useampi henkilö väistää auton aivan viime hetkillä. Vappuaaton juhlinta oli vilkkaimmillaan, kun poliisin pysähtymiskäskyä noudattamatta jättänyt ja poliisia pakoon lähtenyt henkilöauton kuljettaja kiihdytti hurjaa vauhtia juhlakansan keskellä kolaroiden ja osuen lopulta ainakin 8 muuhun autoon. Jonkin verran ihmettelyä on aiheuttanut se, miksi autoja ylipäätään päästettiin tuhatpäisen yleisöjoukon sekaan Pohjois-Esplanadille. Siihen on hyvät perusteet, miksi tähän on nyt sitten päädytty tämän muotoiseen liikenteen rajoittamiseen, niin kuin nyt on päädytty. Ja kuten sanoin, niin se tosissaan noudattelee sitä, mitä aikaisempinakin vappuina ennen koronaa on toteutettu. Luontevampaa olisi, että meillä ensin olisi ollut jollakin lailla suuri huoli siitä, että se uhkataso on nyt jollakin lailla sitten kohonnut. Et ei me ylipäänsä poliisissa niin kun kovin paljon haluta tehdä asioita, vaan niin kun sen takia, että arvataan, että jotakin voisi tapahtua, vaan enemmän pyritään ne vähät voimavarat keskittämään sitten asioihin, jotka on niin kun jollakin todennäköisyydellä tapahtuvia. Suuremmilta tuhoilta vältyttiin ihmeen kaupalla. Kolme henkilöä loukkaantui, heistä suurimmat vammat sai kyseisen auton kuljettaja. Poliisia tapahtumapaikalla vastustanutta ja sekavasti käyttäytynyttä 33-vuotiaista miestä epäillään muun muassa törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, törkeästä rattijuopumuksesta ja vamman tuottamuksesta. Mies on korkeasti koulutettu valtionhallinnon virkamies Länsi-Uudeltamaalta. Poliisi tiedottaa asiasta lisää huomenna.